Britannian hallitus horjuu kuilun partaalla. 11. joulukuuta tiedämme, hyväksyykö Britannian parlamentti EU-eroa koskevan sopimuksen, voiko pääministeri May jatkaa tehtävissä vai tuleeko Iso-Britanniaan vaalit. Konservatiivien EU-eroa kannattaneiden lordien lupaukset ovat tyhjentyneet matkan varrella kuin vappuilmapallot yksitellen ja kokonaan. Ei tullut luvattua suurta talouskasvua, ei näy uusia työpaikkoja, ei myöskään lisärahaa Britannian valtion kassassa. Päinvastoin, useammat yritykset ovat jo ilmoittaneet lähtevänsä Britanniasta, jos ero toteutuu. Suomessakin puheet EU-erosta ovat hiljentyneet. Taitaa olla vain Laura Huhtasaari, joka jaksaa uskoa EU-eron autuuteen ja eurostakin eroamiseen. Yksi tyytyväinen kuitenkin saattaa Suomessa olla. Hän on Timo Soini, joka aikoinaan lupasi poistaa Ison-Britannian EU-maksualennuksen. Nyt poistuu maksualennus, mutta niin poistuu Iso-Britanniakin jäsenenä. Iso-Britannian EU-eron vaikeudet kertovat, kuinka hankalaa on pärjätä yksin maailmassa. Siinä maailmassa, jota hallitsevat Yhdysvallat, Kiina ja Venäjä päätöksillä. Euroopan unionin toiminta-ajatus on loppujen lopuksi vähän sama asia kuin ammattiliiton. Yhdessä olemme vahvempia. Viikon twiitti tulee Talouselämä-lehden toimituspäällikkö Marjo Ollikaiselta. Oppivelvollisuuden pidentämistä vastustetaan useimmiten sillä, että se tulee liian kalliiksi. Miten kalliiksi tulee se, että nuoret putoavat koulutuksesta ja työelämästä? Siinäpä se.